1972, melkein 40 vuotta. Itse asiassa enemmänkin, koska mä jatkan tutkimusta edelleenkin, ettei se loppunut siihen, että mä eläkkeelle jäin muutama vuosi sitten. Veden niin kuin kierto on ihan niitä perustekijöitä, jotka vaikuttaa sitten siihen, että miten tämä eliöyhteisö toimii. Lämpötila on se keskeinen tekijä, mutta ei yksi lämpötila, vaan tuuli on sitten toinen tekijä. Yhdessä nämä kaksi asiaa niin aiheuttaa ne veden liikkeet. Perustavaa laatua oleva ero pienten ja isojen järvien välillä, jota ei esimerkiksi vaikkapa alan oppikirjoissa kunnolla painoteta. Eli jos on pieni järvi, niin silloin lämpötila on se ratkaiseva tekijä. Jos on suuri järvi, niin tuuli ratkaisee, että miten se vesi liikkuu siellä järvessä. Kun pienissä järvissä, niin tuuli ei pääse vaikuttamaan siihen veteen kovinkaan paljon, niin silloin esimerkiksi syksyllä, kun vesi jäähtyy, niin kun lämpötila saavuttaa 4 astetta, niin silloin se kierto loppuu. Eli se ei enää kierräkä pohjaan saakka, vaan sinne syvälle jää se 4-asteinen vesi ja sitten pinnempana se vesi jäähtyy alle 4 asteen ja lopulta tapahtuu jäätyminen. Mutta isossa järvessä tilanne on aivan toisenlainen, koska tuuli sekoittaa sitä vettä vielä senkin jälkeen, kun se on saavuttanut 4 astetta. Eli vesi voi jäähtyä paljon alle 4 asteen. Että ennätys, mitä mä tähän mennessä olen havainnut, niin on 0,2 astetta. Pienessä järvessä tämä hydrodynamiikka on varsin pientä, kun taas isossa järvessä niin se on erittäin dynaamista ja voimakasta. Eli siellä tapahtuu koko ajan vaihteluita, eikä koskaan voi etukäteen oikein ennustaa, että mitä tapahtuu. Että pienessä järvessä ennustettavuus taas on varsin hyvä. Kun vesi sekoittuu voimakkaasti ja eri tavoin, niin se vaikuttaa myöskin näiden eliöiden jakaumiin, esimerkiksi kasviplanktonin jakaumaan siellä vedessä, ja samaten myöskin kasviplanktonin käyttämän resurssin, eli ravinteiden jakaumaan. Ja kun nämä yhdistyy satunnaisilla tavoilla, niin tulee semmoinen elinympäristö, jossa ei koskaan oikeastaan saavuteta semmoista niin sanottua vakaata tilaa, josta joskus puhutaan kirjallisuudessa. Eli koko ajan tapahtuu muutosta. Ja siitä seuraa sitten esimerkiksi semmoinen asia, että pienissä järvissä niin vaikkapa kasviplankton yhteisö on paljon yksinkertaisempi. Siellä kun muutoksia ei tapahdu kovin jyrkästi ja usein, niin silloin eri lajit kilpailee toisensa ulos sieltä. Eli voimakkaammat lajit niissä olosuhteissa niin pääsee vallitseviksi. Mutta isossa järvessä, kun koko ajan tilanne vaihtuu, niin jos siellä yhtenä hetkenä joku laji on hyvin menestyvä, niin kohta muuttuu tilanteet sellaiseksi, että joku toinen laji onkin menestyvä. Eli diversiteetti voi olla paljon suurempi silloin kuin mitä pienissä järvissä. Näyttää aika selvältä, että jos ilmasto lämpenee, niin kierto syksyllä jatkuu pidempään ja pidempään. Ja silloin tulee aina todennäköisemmäksi, että saavutetaan niitä hyvin kylmiä veden lämpötiloja. Esimerkiksi Päijänteellä, joka on Suomen syvin järvi, niin siellä on nyt yli 40 vuotta mitattu talvilämpötiloja. Niin 2 tämmöistä selvästi alle 1 asteen lämpötilaa koko vesipatsassa, joka on 90 metriä siinä tapauksessa, niin ne on sattuneet viimeisen 10 vuoden aikana. Eli siitä voisi ehkä päätellä, että voisi olla todennäköistä, että tämä liittyy lämpenemiseen. Tämä ilmastonmuutos, kun saattaa tai todennäköisesti lisää oikein kylmävetisten talvien todennäköisyyttä, niin se johtaa siihen, että kun vesi on
kylmä isossa järvessä, niin se kiertää jo todennäköisesti siellä jään alla, eikä vasta jäiden lähdön jälkeen keväällä. Ja tämä syvä kierto, niin se aikaan saa sen, että ravinteet niin kuin sieltä syvältä tulee sekoittuu siihen vesipatsaaseen paljon aikaisemmin kuin mitä muuten tapahtuu. Eli kasviplanktonin kevätkehitys, niin se todennäköisesti painottuu enemmän siihen jäänalaiseen kauteen, jos ilmasto lämpiää. Ja se sitten ainakin voisi suosia tiettyjä lajeja, kuten piileviä.